Moro! Meitsi on moro! Kello B vai C, mikä lie D, vai C vai D, vai B vai C, mikä lie D, C kolmas osa, vai D. Mä teen kans kommentailuvideoita, mutta en mä pelkästään kodista tee, mä teen myös paljon muista eri peleistä. Esimerkiksi mitä mä nyt on tässä lähiaikana pelannut, Kodi 4, MV2, mitä muita niitä on. Eli mä en pelkästään pelaa MV2, eli mä teen muistakin videoita. Mutta tää on vaan tämmönen esittelyvideo, että kuka mä oon ja mitä mä teen ja milloin mä teen mitenkin. Mä tein tän video jo kerran, sit se jotenkin kusi vaihteeksi, mutta nopeasti ja ytimekkäästi mitä mä tän sanon, eli että ja siitä, mitä mä nyt sanon tää? Mutta tää on vaan tämmönen esittelyvideo, että kuka mä oon ja mitä mä teen ja milloin mä teen mitenkin. Aika outoa sinänsä.